Luin muutama vuosi sitten jostain lehdestä artikkelin, jossa kerrottiin naisesta, jonka mies on 40 senttiä lyhyempi. Nyt tässä mietin, vähän, että olenko minä nähnyt missään tämmöistä, että nainen on hyvin, hyvin pitkä ja mies on lyhyempi. Näin selvästi. Olen minä semmoisen nähnyt jossain, että nainen olisi 5 senttiä pidempi ehkä, mutta En ole tämmöistä juttua koskaan ennen kuullut, että olisi 40 senttiä lyhyempi mies. Nainen, ei siis muista sitä naisen pituutta, hän oli hyvin pitkä nainen siis. Mutta sitten tarkkaa pituutta en nyt sitten muista. Ja aika mielenkiintoinen asetelma, kun yleensä on totuttu siihen, että niin, että naiset vaativat, että miehen pitää olla pidempi kuin nainen. Mutta sitten tuleekin ongelma, jos nainen on itse hyvin pitkä, niin ei niitä pitkiä miehiäkään niin mahdottomasti ole. Kyllä siinä tulee nyt parin valinta ongelma, kun siinä pitää ottaa huomioon kaiken näköiset seikat, että minkä väriset hiukset on, kuin pitkä ja kuin lyhyt ja ties mitä. Niin siinä käy niin, että hyvin pitkillä naisilla on vaikeuksia varmaan löytää sopiva kaveri itselleen. Ja toisaalta taas hyvin pitkillä miehillä kyllä ne ovat kysyttäjä, sanotaan markkinoillaan. Mitä pidempi mies, niin se varmempi flaksi. Mutta sitten jos mies on lyhyt, vaikka nyt mutta on huomattavan lyhyt, niin sitten tulee vaikeuksia myös, että siinä käy niin, että lyhyt mies ei saa Suomesta vaimoa, koska suomalaiset naiset ovat me tuommoittain vähän pitkiä. Ei nyt kaikki ole, täällä on suuria pituuseroja, mutta tällaisen lyhyen miehen, niin ainoa toivo on lähteä sitten semmoiseen maahan, missä naiset eivät ole niin pitkiä eikä miehet niin pitkiä. Ja joku Thaimaa tai joku sen tapainen paikka sitten voi olla se viimeinen toivo, että siellä sitten, koska ne siellä suunnalla ihmiset ei ole yleensäkään niin kovin pitkiä, oli sitten miehiä tai naisia, niin siellä voisi olla sitten mahdollisuus. Mielenkiintoisia juttuja.